Hei! Savonlinnan oopperajuhlat on kutsunut meidät kaikki Suomen alakoululaiset tekemään yhdessä Norppa-oopperaa. Ensiksi saamme kirjoittaa tarinan ja keksiä kaikki oopperan roolihenkilöt. Pitää siis rakentaa kokonainen norppamaailma. Parhaasta tarinasta tehdään sitten oopperan libretto. Myöhemmin saamme miettiä sitä, miltä ne roolihahmot näyttävät. Suunnitella oopperan pukuja ja lavasteita. Kilpailuun voivat osallistua kaikki Suomen alakoululuokat ja ryhmät. Kilpailu alkaa ensi syksynä ja kestää kevääseen 2012. Ja oopperan pitäisi olla valmiina kesällä 2013 2 vuoden kuluttua. Silloin se esitetään oopperajuhlilla Olavinlinnassa. Tule mukaan suunnittelemaan Norppa-oopperaa!